Ja tervetuloa jälleen Assassin's Creedin pariin. Viime kerralla tehtiin yhtä sun toista. Muistivuotta vähän hatarat, mutta edelliset jaksot katsomallahan se selviää. Siinä on egyptiläinen versio tosta Seppo Taalasmaasta. Okei, voitais mennä tekemään jotain. Niin joo, tää homma oli tää. Tää soi tää sama dialogi niinku tyyli 3 kertaa päällekkäin. Mut niin, meidän piti kertoa kaikille näille tota. Meidän piti kuulustella kaikkia näitä, että tietäis jostain jotain. Koska ne ei vieläkään kerro mitään, niin meidän pitää ottaa yöhön ja lähteä seuraamaan niitä. Mennään vaikka tällä tavalla sneak-moodiin, että ne ei hiffaa, että mä seuraan täällä. Tosta taitaa mennä viimeinen noista markkinoijista, myyjistä, mitä ne nyt. Oho. Pisti äsken vahingossa nappeikokeelle sitten tota juoksun pois päältä, niin sen takia juoksin pahki, koska mä pistin sen uudestaan päälle. Okei, kaikki jäävät meni tänne. Täällä on jotku orgiat selkeästi, eikö? Näkeekö ne mut ton sermin läpi? Did I fuck this up? Hyvin vakuuttavan näköinen toi äijä kylpytakis vaatu. We are not fighting men. You can take the bounty off my head. I am not one of Sefetu's men. I am searching for Zervos on behalf of Hakuf. Pikkusen kiusallinen tilanne. I am Zervos. Toi on silleen, että uhraan itseni ystävieni puolesta. Forced to hide on my own dogs. Ja sitten why is Sefetu after you? Jäbä on vaan silleen, että ei ku. He is strangling the whole town. Tarvisin niinku vähän niinku apua sulta. Oh, yeah. You burned my cousin's farm. That's right. I've been doing what I can, helping people hide their imports and exports. What Sefetu does not see, he cannot tax. And he figured it out. His men raided my business and my house. But I hid my records on my felucca. If they haven't found my boat yet, they soon will. I'll see what I can do. My felucca is tied up at the Saiz docks. I would prefer to have it back in one piece. But if you must destroy it. Okei, se on satamassa eli. The men watch the harbor like hawks. Eli olisiko se tommonen vene, mitä me ollaan oikeastaan jo käytettykin.
Ai. En mä ajatellut, että sun tekoäly on noin kehittynyt. Mä nyt kyllä fuckaappasin tää ihan turhaan nyt, että... Sieltä tuli vissi joku kritikaali tehty. Äijät vaan lahoo. Ei. Joku kommenteissa pisti, että joillakin aseista tämmönen ihme beast modea. Jaa, kuoltiin. Kuoltiin kesken liikkeen. Joillakin aseista on tommonen ihme moodi. Ja jotkut on vissiin sit vaan yksi tietty isku. Pidetään mielessä. Miksi tää juoksuttaa meitä täältä niinku kilometrin päästä? Is it true? Master Tamaki's wife is so kind. I cannot thank the gods enough for this. Eikö nyt ois voinut heittää sen? Joku checkpointin tai jotain tonne. Like Hiluka is tied up the size of. I would prefer to have it back in one piece. No? Must destroy it. Ei tässä onneksi ole kuin 0,2 kilometriä. Kyllähän tää juoksee. Mut nyt voitais vetää silleen ehkä enemmän sneakistä. Tai niihin me aluksi yritettiin, mut sit mä vähän niinku kämmäsin. You find anything yet? No. Tää ei näytä yhtään, että tekis niinku damagee. If we find something to hang him on, say Fatu will reward us. And if we don't find anything, then you get to tell Sir Fatu. He won't be pleased to tear up his nose. Senu käyttö. Mä ajattelin just, kun toi äijä tos puhuu jollekin, et... Jos mä yritän salamurhaa sen, niin Toi toinen huomaa ja sitten paska osuu tuulettimeen. Hetkinen, mitä ne etsii? Mua vai? What the fuck? Salamurho. Oh yeah. Hei, täällä on arkku. Sickless word. Siisti he. Oho. Ei. Sä et nähnyt yhtään mitään. Jaa, sinne meni meidän sneakit taas. Häirii vähän, kun mä en aina... Pysty blokkaa vaikka. Vaikka miten painais tota blokkia. Mä jossain jaksossa mietin, että miten me hiilataan, mutta sehän tapahtuu niinku... Oh no. Sehän tapahtuu niinku over time. Eli me ei vissi ite voida. Hirveesti asiaan vaikuttaa. Nyt mä vaan mietin, että miksi mulla on tämmönen miekka, että... Eiks meillä ollut vittu... Anteeks kiroilu. Moukari niinku. Ainakin vielä äsken. Hei. Mä en tiedä täällä nyt hirveesti damageeni. Ei kun niin, se taitaa johtua siitä, että meillä on se ihme... Kaks... melee asetta perkki. Joo, ne on näköjään samassa napissa noi aseet. Ja niitä voisit vaihella tarpeen mukaan. Eihän mä tämmöstäkään muistan. Mä vaan tykkään enemmän tämmöisistä damage dealer tyyppisistä aseista, mitkä tekee nopeasti ja helposti vahinkoa ja ei tarvii miettiä sit kahta kertaa, että jäikö joku eloon.
vähän toivoa, että olisi sen tapettua ton tyypin tuo mun oikealla. Noni, hyppää alas. Alas, alas. Kuollaan, jos homma ei ala lutviutua tästä. Mut hei, kattokaa, mä en oo nyt hetkeen kuollut, vaikka tässä kauhea taistelu onkin meneillä. Selkeästi ala hahmottaa tän kombatin tässä. Jos nyt ei jinksattais mitään. Mihinköhän se meni? Missä mahtaa olla? Find anything. Nothing yet. Hyvä aika niistää nenä. Okei. Okay. Mielenkiintoinen reittivalinta. Sinne meni assassinaatiot vähän vituralleen. Toi yksi yritti lyödä mua takapäin, mutta sit se vaan kuoli, koska Koska mä aloitin just siinä vaiheessa hyökkäyksen. Oho. Katoin vähän väärin, et siinä olisi joku, mutta jos sä aiot tehdä tolleen, niin mä teen sit tällä. Sinne meni. Haluan vielä mahdolliset lootit ottaa tästä. Jos olisi vaikka jotain, millä voi upgradea meidän välineistöä. No ei tää nyt sen ihmeemmin tainu olla mitään. Katsotaan mitä täällä veneessä. Aha! Sieltä tulee jotain. Sieltä tulee joukkoja. Mut se ei haittaa, koska Oi. Ette nyt tapaa mua, kun mä oon näin lähellä. Voi, toi muutenkin. Montako ihmettä ruuppii näillä? Noni, hyppää alas. Alas. Ei, kun alas. Miksi et sä mee? Ai niin, tässä oli tää tyhmä juttu, että vaikka altti on niinku, että juostaa ylöspäin. Niin jostain syystä, jos sä hyppäät veteen, niin se on kans altti. Tää on musta niinku aika selkeesti meidän alapuolella tää vesi. Niin miksei se alemmas juoksemisnappi toimi silloin? Voi perkele. Noilla on joku aimbotti. Äijät ampuu heiluvasta veneestä jonkun 500 damagea tuottavan nuola. Ja me oltiin niinku noin lähellä, että tää missio on niinku tehty. Pikkusen pistää Hieman närkästyttää ehkä. Ai jaa, hei, kiva. Hirveen kiva, että joudutaan tekemään tää taas ihan kokonaan alusta. Pitäisikö mun nopeuttaa tää kohta? My Feluca is tied up at the Saiz docks. I would prefer to have it back in one piece. But you must destroy it. Meniköhän me nyt kaikki luutti ja muukin? Et muistaako tää peli periaatteessa, mitä sä oot tehnyt ennen checkpointtia?
Voi perse. No ei vissi auta, kun tehdä tää sneakisti. Pääsette näkemään nyt niinku kaikki mahdolliset tavat tehdä ja feilata ja... Tai sitten, että... No, mutta meidän viimeisimmät episodit nyt ei välttämättä niin kombattikeskeisiä ollut. Niin annetaan nyt teille actionia senkin eestä. Koetan kyllä vetää tämän suht nopea. Oikeastaan Captain Lovemaker lähtee nyt vittuun satamasta. Hyvästi apina. Väistellä nuolia kuin Neo Matrixissa. Anteeksi, mutta voitteko vaikka suksi helvetti? Ei ne enää tuolta etäisyydet osu. Oi paska, mihin me nyt osuttiin? Täällä on vaan joku neliö pistetty keskelle. Keskelle vesistöä. Vieläkö ne tulee perässä, Herra Jeesus? Mikä teet vaivaa? Menkää kotiin. Noni, se oli ihan helppo tehtävä. Tehtiin vaan se 3 kertaa. You needn't hide any longer. I secured your felucca. Your documents are safe. Kuka pitää jotain dokumentteja veneessä? Take this as a small token. Eikö te kastu, jos ne on jotain paperia tai jotain? You have made things better here. You clearly have people who are willing to help you out, Zervos. Why don't you take on Sefetu? Sefetu is too powerful, too greedy. He knows there is no one strong enough to stop him. We are not fighting men. Sefetu surrounds himself with soldiers. His base at Fort Nikiyu is guarded with balliste. Fool that I am, I helped him import them. May Amun watch over you. Jaha. Semmoinen tehtävä. Saatiin level upikin. Ja hei, uusi kilpi. Tsekataan, et... Onks se mikään hirveen hyvä? No joo. On siinä paljon enemmän HP:ta ja... kuolitia mitä nykyisessä, et... Miksei vaihdettais? Mitä nää? Eiku tästä voi pistää, että onks sun huppu? Onks sun hiukset? Onks sun parta? Niinku... Maailman turhimmat tämmöset... napit, mut... Ei se mitään. Joku sano... kommenteissa, että pistä kotkaasu päällä. Oletan, että se on tää. Tähän taisi olla meillä tyyli jossain parissa episodissa, että... Et silleen...
katon tässä samalla nyt, että pitäisikö päivittää jotain, mut oikeastaan voitais käydä metsästään, niin saadaan vähän jouseenkin niinku vahinkoa. Täällä me saatais käydä helttiä ylöspäin. Joo. Okei, nyt tehtävän sijasta käydäänkin vähän metsällä. Tsekataa Senulla, että missä ois lähin mesta hommaan noita taljoja. Me tarvitaan pehmeätä nahkaa, mitä saa tuolta. Tuolla olisi kyllä paljon enemmän sitä. Mennään tonne. Okei, mä en tiedä miksi toi maailma syntyi uudestaan. Vähän outo tommonen lataustauko, mut ei siinä nyt niin väliä. Eli siitä, aha, meillä ei ole nuoli. No tästä tulikin mielenkiintoista nyt. Pitääks meidän assassinate ottaa? Ei kun me voidaan ajaa niiden yli. Vähän niinku autolla. Noin, näin sitä metsästetään, pojat. Siitä vaan Bambin perhe kumoo. Joudun varmaan tästä hyvästä helvettiin, mut kerään toi laiva ryöstämässä. Tai siis kerran lainaamassa noita ihmekiviä. Flamingoja. Aha. Se vaan heitti mut tonne veteen. Että jaha. No hyvää päivää. Mitäs sukot, mä tulin viemään teidän omaisuuden. Ai helvetti. Äijä pisti miekan läpi. Metsin rintakehästä. Tähän ei näköjään kuolla tai aleta edes puolta verta. Minkä takia mä en pysty blokkaa tota? Aina paina blokkii silloin, kun toi lyö tuolla miekalla. Ja siinä on toi punainen juttu, minkä aikana pitää blokkaa. Hiilaillaan vähän täällä. Pitääks me olla paikallaan vai näköjään. Ja sit uusinta yritys. Tää jotenkin tää tähtääminen tässä veneen päällä on aika onnetonta. Pitääks mun vaihtaa asetta, että mä voin blokkaa vai ei? Se ei vaan jotenkin kunnolla toimi tossa. Hyvä.
Joo. Kauhea vaiva pari kiven toki. Jotenkin hyvin buginen tää laivan päällä tapahtuva kombatti. Ettei noi ollu ne kivet. Ei. Eiku oli. Bronssi 10. Voidaanko me jo... Tarvittais vielä yksi tohon... stabilizeriin, mut... tää me voidaan päivittää. Ja. Yksi bronssi ja sit käydään... metsästään peuroine. Saadaan kaikki loput. Vaan mistä löytyis... bronssi. Ehkä se tulee vielä vastaan, käydään... hakee ne katota nahkaa, et... tai käydään visitiltä täällä, me ei olla oikein niinku... random explorattu melkein yhtään, et... voi olla, et sekin olisi niinku ihan... hauskaa ajanvietettä välillä. Täällä on myös treasure, eli... mahdollisesti myös bronssia. Yleensähän niissä on jotain arvokkaita kiviä tai jotain. Voisi luulla. Tästä näin. Veikkaan, että se tähystyspiste. On niinku tuolla. Siinähän on se ikonikin näköjään. Eikö uusinta yritystä? Tää vaatii vähän miettimistä. Tai ei se nyt sen erityisemmin vaatinut, mut... piti vaan olla vähän vauhtia tossa hypyssä. Jee, fast travel unlocked. Päästään tänne nopeemmin. Mitäs täällä? A scene of death. I should investigate. Investigatetaan. Sekhmet, the goddess of hunters. But there are scratches here. Veikkaa, että on joku tota... what does it represent? Alligaattoriuhri. Vai mikä se on, krokotiili? Scraps of blood and flesh. There was a body here. The crocodiles must have devoured it. Niin, sitä vähän mäkin. Krokodille. The lid of a sarcophagus. There was a symbol here. But it is too damaged for me to make out. Varmaan tää pitää... eiku joo. Ei piäkkää. Näytti vaan semmoselta, että sen voi... investigatea. Toi on vaan joku... random ruukku.
Olisiko täällä ylhäällä vielä jotain? Jotain. Was this a terrible ceremony? There is so much blood, as if some butchery occurred here. But the elements have eroded many of the signs. Tarvittiin katsoa tää jo. Eiku ei. Ei katsottukaan tätä vielä. Troubling. If I had more information, I might understand this better. But as he was eaten by a crocodile, I'll keep my eye out for anything else so unusual. Hyvä plääni. Eli täällä liikkuu siis joku ritualistinen sarjamurhaaja. Näkisikö Senu aarteet, mitä täällä pitäisi olla? Ne on varmaan tuo maan alla. Tyyli jossain tämän alapuolella. Mä en halunnut tapella krokotiilin kanssa. Se oli vähän pettymys. Äijällä ei olla hännällä. Se, että on ihan hyvä olla tota. Oho, nyt missatte jotain tekstiä. Hyvä olla tota. Kato, siellä on aara. Niin, että on hyvä olla tota. Kovaa nahkaa kans. Crafting available. Mitäs? Aha, Hidden Blade. Eiku, se vie muuten pronssi. Ei pistetä siihen sitä. Näkisin tarpeellisemmaksi ton jousen vahingon tuota. Koska on aina parempi tappaa niinku matkan päästä. Ja Hidden Blade tekee Assassination ei pelkästään vahinkoa. Ja tällä hetkellä me pystytään niin kuin oman tasoinen tyyppi tappaan yhdellä tota Hidden Bladein osumalla, niin tota siihen ei välttämättä tarvita sen enempää vahinkoa. Meillä ei ole muuten vieläkään nuoli. Minkä takia toi peura tai antiloppi vai mikä onkaan, niin miksi on tää kyläs? Terve. Siellä. Katsotaan, teikö mä vien missionin tässä. Tässä tota, tämän metsästyksen jälkeen. No ei näköjään kauhean pitki oo kyllä.
Toi viimeisinkin oli periaatteessa vaan se, että pölytään vene ja that's it. Vie 2 ainakin. Siellä. Merkataan se vie. Noi. Ai, tää eikä ois voitu päivittää. No tota. Vielä pari. Pari nahkaa. Kato leijona. Ei näy peuroja. Tai peuran kaltaisia eläimiä. Toi on lähempänä. Aha, siinähän oli. Paljonkohan tarttee vielä? Vielä ei oo pompannut tonne sitä crafting available ilmoitusta. Näköjään sit vedetään virtahepoa turpaa. Alkoi rähisee sen verran, niin... No, se vaan stun lokkaa mun. Noi. Tuota noin niin... Tuolla olisi jotain tehtäviä, mut... Me ollaan vähän... tyhmiä, eikä mennä tekemään niitä. Come on. Haluaisin vaan... pari hassua nahkaa. Täällä on jotain rebele. Ehdottomasti autetaan. Saadaan Redditis karmaa. Miten mut näitä roomalaisia vai mitä nää on, niin oikee on. Eikä nää... Onks nää sellaisia, että nää vaan spawnaa loputtomia? Mieleen, kun vanhois Creedes veti vaan semmoista loputonta counter-komboa.
kun vihollisia syntyi loputtomasti. Ja sit se blokkaaminen oli niin helppoa. No, ainakin saadaan XP:tä. Ai, sori, se oli oma. Jotenkin nyt on toi nahka vähän karoksissa. Push your racket, auntie. You will just make the hippos excited. Or call the bandits back. Autellaan näitä. Now, you look strong and carry yourself without fear. Can you help a poor farmer? Your friend was killed by a hippo. Yes. The beast rampage slaughtered many. Yesterday we were attacked by bandits. In their wake, they disturbed us and drove them into our fields. The gods intend to peace on us. We cannot harvest the crops, nor can we put the dead to rest with the hippos in our fields. Let me help you collect the dead. No hei, yes. Pitää tuoda ruumiit. Aika tosiaan tommosia virtahepoja. Not a fuck was given that day. Tää on vaan inhottavaa kun noin. Noiden hyökkäykset on niin nopeita, että... Todella pieni toi väli, mihin voi lyy. Ei ku hakemaan lisää. Kuhan tää läski pontus saadaan pois eesti. Kattokaa nyt, mä en pysty edes lyömään tohon väliin. Varmaan pitäisi olla nopeampi ase. Meillä on tää miekka, mut... Oho. Pääsikö tästä ylös? Terve. No pitääks se nyt olla se sentti edempänä? No olipa tarkka. Ei siellä ole yhtään enää virtahepoja elossa. Paitsi tuolla, mutta... Niitä ei lasketa. Se on tää, joka on kauempana, eiks ookki? Mie arvasi. Ois mun pitänyt tuoda tää. Noni, mission complete. Eikö jo? Is this Maketra? Not this. This is my wife's brother's son. He was a fool. Vaimon veljen poika. Brave fool, but a fool. My poor Maketra! Close enough. He's gone! Tai sit se plot twist on, että se ei oo edes kuollu.
Voi ei, nyt tulee YouTubeen tota uusi uploadauslakia. Vie multa mainostulot, kun näkyy hetkeä aikaa paljat rinnat. The last one, I think. And Maketra not among them. What will I do now? Oot vaikka hiljaa, miten ois. Thank you, Neb. Their souls will now rest in peace. Who is this Maketra your aunt mourns? Our protector. Brave and strong like you, he would chase away fierce animals or the bandits who plague us. I guess there's no one left who can keep us safe. Such a curse upon all of Egypt, it seems. Where do these bandits roost? There is a canyon. I would take you there, but it is far too dangerous. Also, someone must deal with the dead. Of course. I will find it. The bandits are known as the Hungry Great Ones. May the gods protect you. Hungry Great Ones. Okei, tehdään niin, että kerran pelastaan toi äijä. Ja jos se sitten tän episodin osalta olisi siinä. Mietin, että voisi olla ihan hyvä ensi jaksossa käydä se Sivassa, kun siellä oli vissiin jonkunnäköinen tilanne päällä. Oho! Upsista keikka. Hungry Great Ones. No tosi Great Ones, kun yksi äijä vastaa kolmeni. Kaikki on kanveesissa. Tosin voi olla, että vähän niinku kusetin siinä suhteessa, että käytin hevosta. Tekeekö tää damagea yhtään? Näköjään vähän. Esimerkiksi tässä ei näytä yhtään, että tekeekö se damagea vai ei. Mä veikkaan, että se on sen takia, koska nuo nuolet hajoo tolleen haulikon tyylisesti, niin... Niin, sitä ei voi tietää, että paljon se damage tulee olemaan. Se oli vähän niinku Indiana Jones, se on se kohta, missä toinen heiluttaa miekkaa ja sit se vaan ampuu se. Toi on bandit-liideri. Ja nyt se on kuollut. Saataisko vielä toi tapettua täällä samalla pöhinällä? Kyllä. Se oli helppoa. Se jäbä on tuolla, mut... Täällä on aarre. Haluan sen ensi. No oli kyllä harvinaisen turha. Aha. Norton Docks behind the dead tree. Joo, no ei meil rahasta pitäisi olla puutetta, niin... Rats.
Okei. Okay. Ah, sillä oli vielä yksi tyyppi. Sinne män. Noni, älä sinne män. Lähdetään pois. Orson, I'll be back for you. Mihin tää ei oikee kipittää? Thank you. But why did you save me? Your aunt spoke of your desperate straits. I would free any unjust captive. But the plight of a protector is something I cannot ignore. You are a Magi. We are of the same brotherhood. Yes, I must hurry home. The watch Fat Homer took the raid. You move like a lion. Ei hitto. Would you help me stop them? Himo laski Homer. No äijä pöllisit mun hevos. Pöllitään se hevon. Aha, tää vielä jatkuu, et. Tapa kaikki bandiitit. Tulee jälleen yksi pidempi episodi tästäkin, mut... Käydään nyt vielä tekee se. Ei pitäis mennä kauan. Lapsuudessa oli semmonen leffa kuin Egyptin prinssi. Muistaakseni sen niminen. No! The hungry great ones are going to kill us all! Where is our protector? Why have the gods abandoned us? Mietin, et sen vois kattoo uudestaan. YouTubessa oli... Joku tehny tyyli puoli vuotta sitten arvostelu siitä, että miten hieno leffa se oli ja... Kelasi, et... Mikä estäis kattomasta aikuisena sitä uusiksi. Mut joo, nyt yläketunkeja hyökkäs ensimmäistä kertaa. No niin, hei. En tiedä miksi on muuteta patsasta, mutta... Vaikutti ihan helvetin hyvät ideot. Oho! Siviilejä vähän turpaa. Kyläkellä näköjään tommonen ihme... kärriä. Armoria. Kaikkea mahdollista. Vähän hankalaa, kun pitäis niinku nää bandit tappaa ja... Tää fylakee tappaa ja... Pör helvee, että koko ajan tulee jotain eteen. Sä voit nyt vaikka niinku... Kuolla. Meidän pitää ottaa hevonen. Sinne räjähti 1000 P:n päreiksi toi. Toi. Fylakeen viritelmä. Oliko sitten vielä? Toi tuolla. On aika yllättynyt, että selvittiin tästä. Ketra, I think we are done. You fought like a lion yourself. I have learned much from you.
You've made me a better protector. Egypt needs more people like you. Mä olin niinku sun kanssa tai 5 minuuttia. I will sing songs of our battle to my aunt to remember this day. Kai siinäkin jos voi oppia. Eipä tässä. Kiitos, että olit taas mukana. Katsoit. Kommentoit. Ja olit muutenkin paras tyyppi. Näihin erityisen diippeihin sanoihin päätän tämän episodin. Kiitos, että katsoit ja toivottavasti että myös ensi kerralla mukana. Se olisi mun puolesta. Morjens.